No se on morjens. Sattumalta kun kävin tuossa pakastimella tuossa noin hakemassa vähän herkkuja, niin huomasin perkele, että tuolla mun varastossa on tuolla radio. Nyt mä lähden katsomaan sitä radioa. Meinaa ihan sen takia, ettei mun tarvis... Mä kuuntelen aina yötä kaikki radioa. Niin ettei tarvis kuunnella tietokoneen kautta, niin... Tietysti siitä on hyvä kuunnella, mutta ton kun laittaisi siihen yöpöydälle hiljaiseksi. Sitten tässä avaan tasku. Täällä on kyllä niin pimeätä kuin mörön perse. Mä en nyt radioa huomannut. Missä se oli? Tuolla. Tää on tietysti vaan joku vittu patterikarjo, että se piuhaa. Eikä saakkaan. Sittenhän se on ihan perseestä. Mennään sitä vähän valoisempaa tutkimaan. Tässä olisi ne mullat, ne odottaa niitä kukkasia. En mä vitsin vielä tosiaan laittaa niitä. Batteriluukkuja on. Kaiken on liitäntöjä. Kanavan säädin. Tästä luulisi vittu sähköjohtokin olevan. Vanha legendaarinen C-mankka. Eikin kyllä taitaa olla virtapiuhan paikkaa. En rupea pattereita käyttämään siihen. Eiku onhan tossa toi virtapiuhan paikka. Onkohan mulla tollaista päätä missään? Tollainen, sellainen mikähän toi on? Täytyy viedä se kotiin tutkittavaksi, jos ei siitä ole miksikään, niin täytyy viedä se huomenna roskikseen. Täällä voisi olla, täällä on oikein näköistä tavaraa. Ensin tukko. Tänään muuten... No, menen nyt sinne. No, menihän se. Tänään muuten tietysti tuolta mun ulkovaraston katolta, niin... Lumet! Otti niin saatanasti selkää ja polvi, mutta saimme sen tehty. Tässä palossa. Tuossa on kanavan säätö. Mä en oikein näe. Mä täytyy mennä himaa tutkimaan tätä. Jos siitä saisi yöradio, mutta se ei ole tässä ei ole kelloa näkyvistä. Ei mulla tollaista päätä kyllä missään. No, täytyy katsoa. Täytyy vie kotiin kuitenkin se tutkittavaksi. No, mutta katellaan. Ei tää tästä ihmettelmänä parani. Tutkimaan. Se on moro.